blogihaastattelussa meidän uusi tiimikuski Maria. Ja käydään vähän läpi Marian mietteitä leijasurffauksesta ja lajista muuten ja kaikesta muustakin vähän yleisestä asiasta. Niin lähdetään ihan liikkeelle. Sitten kerro vähän, että kuka sä oot? No mä oon tällainen helposti innostuva tyyppi ja 3 vuotta sitten innostuin tästä leijasurffauksesta. Ja mitäs muuta? Mä tykkään tanssia tosi paljon, se on ollut mun ykkösharrastus melkein aina. Ja voimistelutaustaa löytyy myös, mä veikkaan, että sekä tanssista että voimistelusta on varmaan ollut jeesiä myös tässä lajissa. Millä tavoin susta tuntuu, että niistä on ollut apua? No semmoinen yleinen kehonhallinta totta kai, että on tottunut just treenaamaan tosi monipuolisesti koko kehoa. On liikkuvuutta, voimaa sopivassa suhteessa. Ja sitten ehkä baletin ja voimistelun kautta vielä sellainen, että on tottunut treenaamaan aika kovaa, eikä pelkää sitä, että keho menisi rikki. Luottaa jotenkin siihen, että kroppa kyllä kestää. Miten sä aloitit ja innostuit leijasurffauksesta? No, mä olin joitain vuosia sitten Keniassa reissussa ja näin yhden mun kenialaisen ystävän vedessä. Hän harrastaa leijasurffausta ja järkkää kaikkia reissuja ja muuta. Ja mä en ollut edes tiennyt tällaista lajia on olemassa ennen sitä. Mä olin kyllä siis surffannut aalloilla aikaisemmin, mutta leijasurffauksesta en tiennyt mitään. Ja sitten mä katsoin vaan, että vitsi toi on makeen näköistä, että en tiennyt, että tolleenkin pääsee vetämään. Ja se jäi mulle kytemään se idea jotenkin takaraivoon. Sillä kerralla mä en ehtinyt tekemään sitä peruskurssia, mutta sitten vuosi tai pari sen jälkeen niin päätin, että nyt on aika opetella tätä. Ja Keniassa sekin reissu sitten 3 vuotta sitten tein peruskurssin. Eli semmoinen näkemisestä harrastamiseen sitten, niin se on ollut se. Mikä leijasurffauksessa kiehtoo sua eniten? No kyllä se on varmaan semmoinen itseni haastaminen. Se on tosi hauskaa, että aina löytyy uusia juttuja millä tahansa kelillä. Jos on kova keli, niin sit voi koittaa hyppää korkeammalle tai kevyt keli, niin uskaltaa harjoitella jotain uusia temppuja. Ja sitten kyllä myös se luonnonläheisyys, että ei tarvii moottoreita tai muuta, että pääsee veden ja tuulen voimalla, niin se on kyllä tosi siistiä. Entäs sitten, mikä on ollut semmoinen tavallaan, tai mitkä on ollut semmoisia kohokohtia leijasurffauksessa sulle tähän mennessä? No kyllä varmaan se ihan alku, kun pääsi ekaa kertaa kunnolla ajamaan ja sai sen fiiliksen, sen aha-elämyksen, että näin tää toimii, niin se oli tosi siistiä. Ja sitten, no varmaan eka backrolli oli sellainen, mitä jotenkin oli jännittänyt kauheasti, että toi on pelottavaa ja siinä pitää mennä ympäri ja hahmotaks mä miten päin mä oon siellä ilmassa ja niin edelleen. Ja sitten se menikin parin yrityksen jälkeen suht helposti, niin sitten oli myös semmoinen, että wow, vitsi tää itse asiassa toimii tähän. Onko ollut mitään sitten semmosia yllätyksiä tullut tässä matkan varrella, että tää olikin näin helppoa tai tää oli näin vaikeeta tai jotain, että sä olit ajatellut, että jollain tavoin pitäisi enemmän treenata tai on tullut sitten ehkä semmoinen, että tää ei ollutkaan ihan näin pienellä treenillä onnistuvaa? No aika monista tempuista on tullut loppujen lopuksi sellainen, että ei se ollutkaan niin vaikeaa, kun sit uskalsi kunnolla yrittää. Et ehkä se vaikea juttu on ollut just se, että vaan uskaltaa. Mut kyllä, no siis ihan aluksi oli se, että pääsi ajaa ylätuuleen, niin se oli kyllä vaikeaa. Se tuntuu, että hitto, aina mun pitää tallustaa täällä rantaa ylöspäin. Walk of shame. Jep. Onko sulla jotain lempipaikkaa tai lempispottia, missä sä tykkäät ajaa kaikkein eniten? Ei ole kehittynyt vielä lempispottiin. Mä oon suht vähän vielä Suomessa treenaillut. Ja vähän just eri puolilla Hangossa ja sitten parissa eri paikassa pääkaupunkiseudulla, mutta ei ole vielä kehittynyt semmoista omaa lempparia. Mitkä on ollut isoimpia haasteita sun leijasurffausuran aikana? Mitä sä oot ne kohdannut ja ylittänyt? No kyllä ihan semmoinen käytännön organisoinnin haaste on ollut varmasti mulle kaikista isoin. Että mä en esimerkiksi omista autoa, niin sit se logistiikka siinä, että miten aina pääsee spoteille ja näin. Ja sitten ehkä just se, että kun on aloittanut muualla kuin Suomessa ja muutenkin treenailu aika paljon muualla kuin Suomessa, niin ennen tämän keväistä Egyptireissua mä en tuntenut kauheasti porukkaa, ketkä kiteilee Suomessa, niin sekin jotenkin nosti sitä kynnystä, että ei tullut niin helposti lähettyä tai niin helposti kysyttyä, että ei pääseks mä sun kyydissä tai muuta. Niin se on varmaan ollut itse asiassa kaikista isoin, ja se on onneksi muuttunut tässä matkan varrella.
Me tiedetään, että sä oot osallistumassa Kite Life Weekend-kilpailuihin, niin miten sä oot valmistautumassa niihin? No mahdollisimman paljon täytyy päästä olemaan vedessä tietysti ja treenaa hyppyjä ja näin. Mä oon aika sillain rennoin mielin lähtemässä, kun on eka kertaa tulos mukaan ja näin, niin vähän ihmettelen tunnelmaa ja kiva, jos siellä lähtee hyvä suoritus, mutta ei ole semmoista painetta. Että... Se on ihan oikein. Tää ei ole lajina semmonen, että pitäisi aina reppiä hulluna, että enemmän fiilistelyä ja nautitaan sit porukasta. No entä sitten sanoitkin jo tossa, että niinku, oot aina liikkunut paljon ja tossa niinku, tanssinut ja harrastanut voimistelua ja balettia ja näin, niin onko sulla sitten niinku, ennen sessiota esimerkiksi, niin lämmittelet sä jotain tai pidät sä jotenkin niinku, huolta, että paikat pysyy kunnossa? No ennen sessioita en ole kyllä lämmitellyt. Just eilen mietin, että pitäisi varmaan ryhtyä, mutta tuntui paikat sen verran väsyneet eilisen sessorin jälkeen. Mutta kyllä mä muuten niin teen kehohuoltoa suht paljon. Esimerkiksi tämmöisen aamujooga-rutiinin melkein joka päivä. Niin sillain pienillä tavoilla ja sit koittaa pitää lihaskunnosta huolta ja tämmöistä. Onko sulla jotain vinkkejä, mitä sä haluaisit antaa semmoisille, ketkä miettii leijasurffauksen aloittamista? No ehdottomasti, että kannattaa aloittaa, kannattaa kokeilla. Tää on ihan mahtava laji. Ihan ehdottomasti kannattaa ottaa tunteja, se auttaa ihan kauhean paljon aluksi. Monta virhettä välttää sillä. Ja ehkä se, mitä mä olisin itse voinut tehdä eri lailla, just se, että alusta asti aktiivisemmin tulla niin kuin mukaan porukkaan ja jutella ihmisten kanssa ja tutustua ja näin. Se tekee tästä lajista vielä ihan omanlaisensa, kun pääsee niin kuin jotenkin kokemaan sitä yhteisöllisyyttä, mitä aina löytyy. Onko sulla jotain idoleita tai esikuvia tässä leijasurffauksen tiimoilta? No ei ole sellaisia niin kuin yksittäisiä tyyppejä oikeastaan, että enemmän sitä koittaa katsella, että missä nyt ikinä itse onkaan, että toi teki tollasen makeen jutun ja muuta, että sit löytää aina niitä live-esimerkkejä sieltä, missä ikinä onkaan ja koittaa oppia heiltä. Seuraatko YouTubesta tai Instassa tai missään niin ketään noita maailman tyyppejä? Jonkun verran seuraa Instas, mutta jotenkin mulla on ollut niin paljon kaikkia muitakin harrastuksia ja muita juttuja, mitä mä seuraan, että mä en ole niin ineessä vielä tässä. Kyllä se on niin kuin siistiä, kun näkee, että mitä maailman huiput tekee ja jotenkin enemmän ja enemmän, kun on päässyt itse sisään lajiin, niin sit varmasti saa niistä videoistakin lisää, kun oppii niin kun katsoo niitä vähän eri silmällä. Minkälaisia tulevaisuuden tavoitteita sulla on leijasurffauksen tiimoilta? No, päästä surffaamaan paljon tietysti. Hyppyihin on tullut kivasti lisää korkeutta nyt parin viimeisen kuukauden aikana. Siinä on löytynyt joku uusi taso, niin toivotaan, että se jatkuu. Ja kyllä mä tuossa mietin itsekseni just eilen, kun meni 6 metriä rikki, että kyllä mä tällä kaudella haluaisin saada ainakin 8 metriä rikki. Se on jo aika kova suoritus. Täytyy hattuun nostaa. Mikä on semmoinen hauskin tai mieleenpainuvin asia, minkä sä oot tähän mennessä kokenut leijasurffauksen parissa? No kyllä mä melkein sanoisin, että ne on noi reissut. 2 sellaista niin kuin tosi makeata reissua on ollut. Toinen on ollut Keniassa, missä mentiin koko sitä Kenian rannikkoa ylhäältä alaspäin. Käytiin eri spotteja, välillä downwindereita ja välillä jotain ihan remote islands. Niin se oli tosi siistiä. Ja sitten toinen oli tietysti tämä meidän Egyptin reissu, joka oli ihan mahtava niin kuin spottien puolesta ja porukan puolesta myös. Entäs sitten mikä on ollut semmoinen eniten sua yllättänyt asia, niin kuin sen jälkeen kun sä oot aloittanut leijasurffauksen, niin onko se ollut joku semmoinen asia, mikä on päässyt yllättämään, että oho, näin pääsi käymään? Laskuvesi. Siellä Keniassa erityisesti se on aika iso vaihtelu ja sieltä tulee koralli vastaan jossain kohtaa. Se on totta, joo. Se voi tehdä kipeätäkin. Joo. Jos sä saisit valita yhden supervoiman leijasurffausta varten, niin mikä se olisi? Se, että pysyisi pää vielä paremmin kasassa. Et kun on päättänyt, että nyt mä vedän noin, niin sitten pysyisi siinä eikä jänistäisi. Jos leijasurffaus olisi joku eläin, mikä eläin se olisi? Vaikea kysymys. Ehkä se olisi joku lintu. En osaa sanoa mikä. Joku taidokkaasti lentävä lintu. Miten sä koet sun oman tulevaisuuden leijasurffauksen parissa? Mikä sun tulevaisuuden suunnitelmat on? No mitä ihmeempiä suunnitelmia nyt pidemmälle tähtäimelle ei ole tehty vielä. Nyt on tietysti mielessä noi tulevat kisat, mutta kyllä mä toivon, että nyt tämä meininki, mikä tässä tänä keväänäkin on ollut, että on päässyt paljon aktiivisemmin veteen, niin jatkuu. Ja en tiedä, tarkoittaako se sitten se autohankkimista vai mitä. Auto alle, asuntoauto, matkailuauto. Jossain kohta käydä. Mutta se, että kun tämä on aikaisemmin ollut mulle niin kuin tosi kiva ja rakas harrastus, mutta vähän semmoista satunnaista kuitenkin, niin että tämä jäisi mun elämään tämmöisenä niin kuin aktiivisempana osana.
susta tuli tiimikuski nyt, niin luuletko, että se vaikuttaa jollain tavoin sun harrastamiseen tai aktiivisuuteen muuten? Kyllä se vaikuttaa ehdottomasti. Että mua kysyttiin tiimikuskiksi, niin oli tosi iso kunnia ja antoi niin kuin tosi paljon boostia omaan tekemiseen ja ylipäätään siihen, että miten suhtautuu lajiin. Että tosi siistiä, että musta nähdään se potentiaali ja sitten haluaa niin kuin antaa takaisin ja todistaa tietyllä tavalla sitä, että joo, että kyllä musta lähtee ja mä pystyn niin kuin tekemään vielä paljon enemmän, niin ehdottomasti vaikuttaa. Mikä tässä sun leijasurfauksessa on sun mielestä parasta? Kyllä se on varmaan se vapauden tunne ja se, että aina löytyy jotain uutta. Semmoinen sopiva balanssi siinä, että saa onnistumisen kokemuksia, mutta sitten kuitenkin on aina joku, että toi veti vielä korkeammalle tai toi teki tollasen tempun, niin se ei niinku ole ikinä tule valmiiksi tässä lajissa. Jos sä vertaat leijasurffausta lajina ja sitten näitä muita lajeja, mitä sä oot harrastanut, niin miten se lajin yhteisöllisyys, niin huomaat sä niissä eroja? No kyllä joo. Varsinkin noin, mitä mä aikaisemmin mainitsin, baletti ja voimistelu, niin ne on tosi... Ja niissä on niinku tosi tiukka se valmennuskulttuuri ja se treenikulttuuri. Kun sitten taas leijasurffauksessa on niinku tosi kannustava meininki, että muilta saa just sopivasti boostia ja semmoista ryhmäpainetta, mutta se ei ole missään nimessä niinku vakavalla mielellä kuitenkaan. Oh. Että semmoinen niinku rento meininki ja sitä kautta ehkä tulee vahvemmin se yhteisöllisyys kanssa esiin. Tähän loppuu vielä ihan vähän tommosia, niinku, että minkä tyyppisestä muusasta sä tykkäät? No mä oon tottunut mun iskän kautta itse asiassa kuuntelemaan bluesia ja soulia ja tämän tyyppistä musaa, että sen tyyppinen niin uppoo aina. Ja sitten tanssiharrastuksen kautta lattarimusat, mä tanssin salsaa ja bachataa, niin niitä tulee sitten kuunneltua myös tosi paljon. Saatana on lokkipasko jalan päällä. Mä katsoin, että jotain tipahti, mutta tuli sinne vai? Joo, eiköhän se ollut sen merkki, että pistetään haastattelun pakettiin ennen kuin rupeaa tulee enempää pommia niskaan.